näistä meikeistä. Niin ajattelin, että mä kerron sen nopeasti tälle videossa. Koska mä en jaksa oikein ottaa valokuviakaan tästä. Ja no, te näette tän tukan. Se on muuttunut. Ja se on laitettu tänään ihan uudelleen. Mulla pidin sitä ennen, tai pidin sitä yleensä tässä niin kuin ihan pitkänä tukkana. Mutta koska mulla oli tänään ne mallikansion kuvaukset, niin sitten tää on siitä jälkimmäisestä lookista. Me laitettiin tällainen häntä tänne. Itse asiassa tää on aika tosi kiva. Ja en mä tiedä näkyykö tää yhtään hyvin. Mä oon ollut pipa ja kaikki muut pääs. Mä oon ollut duunissa sen jälkeen, mutta tää oli ihan super mega hieno tää letti silloin, kun tää tehtiin. Ja mun meikki oli aivan makea ja siis nää kulmakarvat, okei ne on nyt haalistunut kauheasti, mutta ne oli aivan täydelliset. Mun kulmakarvat oli hyvät ja tää meikki on ollut tumma. Oli molemmissa kuvissa. Musta otettiin 2 eri asukokonaisuutta. Ja toisissa mulla oli, no itse asiassa just nää vaatteet, vaaleat farkut, sininen toppi täällä alla ja sitten tää. Ja sitten mulla oli tässä nahkaratsi ja pilottilasit. Ja ne kuvat otettiin ulkona. Ja mä voin kertoa, että tää pitsipaita päällä tuolla, siellä on -2 astetta, niin se ei ollut. Otin puoli tuntia siinä, niin se ei ollut kauhean se ei ollut kiva. Oli vähän kylmä. Sitten kun mut kuvattiin tietenkin meistä, siinä oli 2 muutakin, ketä kuvattiin tähän Glamour-kansioon. Niin ne kuvattiin sitten ennen mua ja mä olin siellä vikana ja sitten mä nojailin siinä Fredalla yhteen kaiteeseen ja mä tärisin. Mulla oli niin kylmä, että mä vaan tärisin. Mut sit kun piti pysyä paikallaan tietenkin, kun otettiin kuvia, niin sit mä puristin sitä kaidetta, mutta mä en pystynyt silti lopettaa mun niinku polvilumpio. Se vaan täris kauheasti. Mä oikeesti oli niin kylmä. Ja no se toinen kuvaus oli sit sellainen, että mä lainasin mun kaverilta Marilta skitan. Ja se oli sellainen viininpunainen ja mulla oli punainen rikkinäinen Carlinsin sellainen tästä poikkirevitty flanellipaita. Siellä alla harmaat toppi ja sitten mulla oli mustat tiukat housut ja näin karkaiset korkakengät. Ja sitten mä vähän halailin ja räpsittelin siinä sitä. En mä osaa soittaa, että rekvisiittaahan se vaan sitten oli. Mut se oli ihan sikamakea ja sitten se kuvaaja oli aivan tosi hyvä. Projektipäällikkö oli ainakin Jere Nevalainen. Suosittelen todella paljon, tosi mukava ihminen. Pidän ihmisestä ja mä jäin aivan totaalisesti koukkuun koko hommaan. Ja okei, mä maksoin nyt vasta sen ensimmäisen erän. Mä maksan sen 2 erässä ja mä saan kuvat sitten näillä näkymin huhtikuun puolessa välissä. Mutta riippuu vähän tästä mun maksukuvista, että jos mä onnistun haalemaan rahat kasaan tässä nyt nopeasti, niin sitten mä saan ne siitä päivästä eteenpäin, ehkä viikossa. Niin mä haluan aivan törkeästi nähdä ne kuvat. Mä saan samalla ne casting kuvat, mitkä musta otettiin jo niin viime viikolla. Ja nekin oli aika törkeä siitä. Ja anteeksi, kauhean makeu. Mut siis kyllä jengi varmaan ymmärtää sen, että kun Canonin 5D-markilla otetaan ne kuvat helvetimoisilla putkilla ja upea kunnon studio siinä sitten. Ja sitten oli kunnon kaikki valot ja muuta, niin totta kai ne kuvat on hyviä. Ja kun valokuvaaja on yksi Suomen parhaimpia. Mutta kun mä en muista sen nimeä, se oli Jiro. Se oli kans joku J-alkuinen mun mielestä se kuvaajakin. Löytyy varmaan Eliten nettisivuilta, minkä mä laitan tuohon sen linkin alas. Ja sitten, tai johonkin, en tiedä. Mulla on vähän tökkii toi blogi. Marin piti tulla mun kanssa koodaamaan sitä. Mä oon jotain onnistunut koodailemaan sinne itse. Ja nyt sitten se asetus on niin, että mä en pysty laittaa niin kun, upottamaan niitä YouTube-videoita sinne. Se näkyy vaan sellaisena koodina siinä. Et en mä sitten tiedä. Mä laitan ehkä teille vaan linkin sitten tähän näin. Et jos mä nyt ikinä tän saa laitettua nettiin, tää on nyt kestänyt jo 4 minuuttia. Mä puhun vaan siitä mun kuvauksesta. Mut näin. Mulla oli nyt tällainen hetki. Jos en laita tätä, niin mä laitan sitten ehkä joskus myöhemmin. Sitten kun mä saan ne studiokuvat, niin voi olla, että tää tulee sitten sen yhteydessä. Koska mun on miljoona
miljoona kuvaa, videoa, mitä mun on pitänyt laittaa, mutta mä en ikinä vaan saanut aikaiseksi, koska mulla on todella hidas nettiyhteys ja mä oon tosi aikaansaamaton. Toisaalta mun elämä on myös tänään, mä oon tehnyt itse asiassa just 12-tuntisen päivän tossa eteen. Oli se vähän rankkaa. Mä oon ihan varma, että mulla on päkkiössä niistä mutta kaikkea sitä kattuu. Kaikki kauheasti kaverit hämmästy sitä, kun musta tuli pitkähiuksinen ja tumma ja sitten mä aloin pukeutumaan enemmän tyttömäisesti, mutta mä en tiedä onko tää pysyvä vaihe. Mutta ne korkokengät, ne on ainakin sellaista, mistä mä dikkaan. Niistä mä voisin teille kyllä itse asiassa antaa kuvan. Toisaalta kaikki käy ostaa niistä, kaikki muutkin dikkaa niistä. Mutta mä oon ihan perusseppälä ja seppälä. Ei seppälässä ole, mitä mä selitän. Enkä se mä oikeastaan. Ja niin. En mä tiedä, mä nyt on pikannut tästä näin ja sitten katsellaan, että jos sitä meitse lähtis vähän hakemaan mallin hommia. Mä kauheasti haluaisin tehdä niitä hommia silleen ihan niinku sivutyönä. Siis se päiväkotiduuni, se on niinku se, mitä mä haluan niinku elääkseni tehdä. Mä rakastan sitä. Mutta mä myös pidän valokuvaamisesta, sen takia mulla ylipäätänsä on olemassa Rakkaudella minä. Ja se vaan on lähellä sydäntä. Ja nyt kun mä pääsin kameran eteen, niin mä oon ihan mega innoissani siitä. Mä oon aivan lupallisen poikki, mutta mä oon niin onnellinen ja mulla on sellainen olo, että mä pystyn ihan mihin vaan, koska mä selvisin tästä päivästä. Mä menin bussissa, jotka oli täpö täynnä. Mulla oli iso sellainen jenkkisakki, sellainen niinku tän kokoinen. Ja se oli täynnä vaatteita ja 3 eri kengät siellä ja oma 5 eri kokonaisuutta. Ja sitten oli mun oma duunikassi, missä oli mun duunivaatteet ja duunikamat ja sitten eväät ja sitten mulla oli vielä tää skitta ja se oli ihan kauheat oikeesti. Onneksi mulla ei ollut korkokenkiä kumpaakaan suuntaan mennä bussissa, koska se on ihan oikeesti extreme laji yrittää pysyä korkokengillä pystyssä niin kuin bussissa, kun se liikkuu. Se on ihan jotain käsittämätöntä. Ja no, tämmönen mä nyt oon. Mä oon yksi himas. Eerika tulee kohti, se osti mulle puoli kiloa karkkia ja sitten meidän onnellisen mun oikeesti tää päivä oli joku mahto. Menkää ihmeessä, jos te yhtään tykkäätte. Minäkin, joka pelkään kauheasti kaikkia uusia tilanteita, sellaista sosiaalista ja kaikkea, niin kyllä se on sen parasta. Mä uskon, että ne kuvat, mitä tulee, ne tulee olemaan todella hienoja. Te tuutte näkemään ne todella monen kertaan. Mä oon itse asiassa sellainen suunnitelma, että yhdestä saattaisi tulla. Mulla ei ollut nyt pitkään aikaan Bonnerikuvaa. Mutta kun se kuvaa, ja tosiaan se ei kauheasti näytellyt niitä kuvia, mutta sitten se näytti muutaman niistä skittakuvista ja muutaman niistä ulkokuvista silleen ilkaisen, mitkä hänen mielestään niin pysäytti oikein silmään. Ja kuka se ihminen oli niissä kuvissa? Ne sai musta jotain ihan käsittämättömiä puolia esiin ja se oli niin kiva ja se tunnelma siellä ja ne muut kuvat oli kauhean kivoja. Se yksi oli 13-vuotias tyttö ja se tuli sporttikuvauksia ja sit siinä oli vähän mua vanhempi, ne oli jostain maalta ilmeisesti kun ne puhu niin miesiä. Ja se tuli sitten, sillä oli sellainen kunnon vanhojen tanssivalkoinen sellainen oikein ihan mega sellainen mekko. Ja se tuli siitä kans glamour-kuvaukseen. Ja nekin, no ainakin siitä toisesta, siitä vanhemmasta näistä huomasi, että ei ollut ensimmäiset kuvaukset. Hän oli oikein hyvä ja otin sitten vähän mallia siitä ja toivon, että niistä kuvista olisi niin hyvät, että jää niin kuin muisto sitten tonne niin kuin vanhuuteen.
sen takia mä paljon säilytän kuvia ja otan niitä ja mulla on toi seinä täynnä valokuvia sen takia, että jonain päivänä mulla on kauhean dementia, niin mä oon tehnyt mun elämäni aikana leikekirjan, missä on kaikki asiat mun elämästä ja ikiseltä vuodelta kaikkia ihania kuvia ja kaikkia ihania muistoja. Mä muistan kaikki ihmiset. Nyt on hommannut, että mä alan nostaa mun ala-asteaikaisen sen kaverin sukunimiä ja nimiä. Ja itse asiassa mun pitää oikeasti miettiä tosi pitkään, että mä muistan edes mun yläasteluokan kaikkien ihmisten nimet. Niin kuin etu- ja sukunimet. Mä muistan vaan niitä kauniita kutsumanimeä, niin kuin Suknuja, mitä näin tuli. Mutta pitää alkaa hiljalleen tekemään niistä vuosista. Tässä kuitenkin jo 21 kohta. Kohta se on sittenkin 42 ja sitten ei enää muistakaan. Mutta tää oli nyt tässä. Mun päivä oli tällainen. Me ollaan huomenna aivan erilainen päivä. Mä menen tuohon Säteriin. Tutustuin uuteen paikkaan. Ja sitten mulla on tapaaminen. Ja sitten mä menen töihin. Ja toivottavasti, jos eräs ihminen lukee tätä blogia ja lukeekin aivan salaja, niin tuu herkkuun, lähetään Dokalaa. Mä kans haluan hengaa sen kanssa ihan kiitosti ja ottakaa se Wolfo mukaan. Ja tiedätte, kun te tuutte tuplapakettina, niin mä tuun tuplapakettina Eerikan kanssa, niin tehdään sellainen megatapaaminen ja tulee ihan tärkeän hauskaa. Jos sitten te tuutte tänne, niin sitten mä tulen meidän pakkapeleissä. Mutta mä mainitsin tässä videossa. Ja mä haluan mainita tässä videossa. Kiitokset Marille siitä skitan lainasta. Aivan törkeän mahtavaa, että saan näitä sen kalliin kitaran ja teit mun päivästä tuosta paremman. Ja no, muita mä en kiitä. Erika Parka joutuu kuuntelemaan tätä koko loppuillan, kun kello on kuitenkin nyt just 9, niin kun se kohta loppuu kotiin, niin mä oon täällä la olin tänään kuvauksissa. Minä olen nyt onnellinen. Ja toivottavasti se näkyy niissä kuvissakin. Mulla ei nyt oikeastaan mitään muuta asiaa. Mä nappaan muutaman valokuvan nyt, kun mulla on vielä tätä meikkiä vähän jäljellä ja laitan ehkä myös tässä sinne. Tai tää tulee silloin myöhemmin. Jotsia. Mutta jatkakaa lukemista. Mä ilmoittelin tästä videospäihteeksi jossain. Moikka. Miten tää lopetetaan?